Tänään on Suomen kaunis kesäpäivä. Tässä kaikki pääsee nauttimaan, mutta onneksi me siirrytään sisätiloihin Suvin ja Karin kanssa kokkailemaan sipsarihenkistä ruokaa. Se jää nähtäväksi, mitä kokkaillaan, mutta se selviää pian. Tadaa! Täällä ollaan. Mulla on tässä Karri ja Suvi mun vieressä. Mitä kuuluu? Hyvää. Hyvä. Haluatteko te lyhyesti kertoa, keitä te olette? Miksi te olette sipsareita? Miten te olette päätyneet tähän? Anna palaa. Ei haluta. Joo. No, mä oon ollut tosi pitkään kasvissyöjä ja sit mä olin kuitenkin syönyt esimerkiksi dyykattuna lihaa. Mä olin ostanut juustoja ja maitotuotteita ihan niin kuin vailla mitään ongelmaa, kunnes sitten mä aloin kelata hommia vähän enemmän. Ja mä osallistuin 2014 vegaanihaasteeseen, joka on Oikeutta eläimille ja Vegaaniliiton tällainen kuukauden, voit olla kuukauden kokeilla veganismia, saat joka päivä ohjeita, ideoita, vinkkejä, reseptejä sähköpostiin. Ja lisäksi voi valita itselleen vegaanituutorin, jolta voi kysellä kaikkia hyviä ja huonoja kysymyksiä veganismista. Ja mä kokeilin silloin olla kuukauden vegaani ja sillä tiellä ollaan. Ja sipsikaljan vegaani mä oon sen takia, että mä tykkään hyvästä ruoasta ja mättöruoasta. Mä en ole ikinä ollut kauhean mikään salaatin syöjä, mutta olen sipsikaljan veganisoitunut hyvin nopeasti sen jälkeen, kun aloin vegaaniksi. No niin, mahtavaa. Mites Karri, mikä on sun tarina? Mä luin joskus 25 vuotta sitten Peter Singerin Oikeutta elämälle -kirjan, jonka jälkeen en ole enää syönyt lihaa. Sitten kun muutaman vuoden jälkeen mä aloin vegaaniksi. Siis puhtaasti tietenkin elämäköyssyistä. Enkä mä sitten ole katsonut taaksepäin sen jälkeen. No niin. Ja sipsikalja vegaani kans pitkälti, koska enemmän mua kiinnostaa se maku kuin mikään muu siinä vegaaniruuassa. Te ootte kokkailemassa jotain tänään. Mitä te aiotte valmistaa? Tehdään pari eri pizzaa ja sitten tehdään... Tehdään oreosuklaajäätelöpirtelö. Joo. Toinen pizza tulee olemaan tällainen meat lover pizza. Siihen tulee pari eri vegaanista liha-ish asiaa, joita paistellaan. Ja sitten toiseen me aiotaan nyt sipsareita uhmaten laittaa myös vihreitä asioita. Tehdään kasvispizza, koska myös sipsarit voi syödä vihreitä asioita. Tuleekohan paljon vihakirjeitä tämän jälkeen. Me otetaan se riski. Nimenomaan. Bring it. Eli tässä joo. Ilmeisesti pizza pohjaa nyt ensin. Pizza pohjaa, joo. Laitetaan vähän vettä. Pieni kamera. Tää on tämmönen taskukokoinen. Sitten tulee vähän summittaa jauhoja sekaan. Sitten pitää vähän kuivahiivaa. Suolaa. Karri, sulla on oma kauppa. Joo. Mikä kauppa se on? Mulla on tämmönen mielikuvituksellisesti nimetty kauppa kuin vegekauppa. Wow! Helsingin ainoa on vegaaninen ruokakauppa. Joo. Mä avasin vuosi sitten tuohon Vaasankadulle. Mikä osoite Vaasankatu? Vaasankatu 15. Nyt on mainostus hoidettu. Joo, Kallion punavihreän kuplan ytimessä. Mikä on myydyin tuote? Kesäsin... Mikä kamera? Club Mate. Yes. Kesäsin Club Mate on yksi myydyimmistä tuotteista. Sitten toki kaikki feikkilihat, juustot, suklaat, soijakuivatuotteet ja niin edelleen, niin myy kyllä todella hyvin. Mm. Eiks gluteenijauhoa? Gluteenijauho on yksi. Perusasioiden äärellä. Eksyykö siinä monesti ihmisiä, jotka ei yhtään tiedä, minne ne on tullut, jotka ihmettelee kauheasti kaikkea? Joo. Yhä enemmän ja enemmän. Minusta se on aina niin kuin päivän paras hetki, kun sinne tulee henkilö, joka ei ole käynyt ikinä vastaavassa kaupassa ja on vaan super kiinnostunut niistä tuotteista ja kertoo, että haluaisi vähän syödä jotain kasviksia. Niin jo. Minkä nyt ei välttämättä ole se, mitä mun kaupasta ihan hirveästi löytyy, mutta... Kuitenkin, että on kiinnostunut erilaisista kasvista puolijalosteista ja jalosteista. Joo. Haluaa tulla vähän kokeilla ja katsoa. Tähän tomaattikastike. Mahtavaa. Ja sä teet sen jotakuinkin itse alusta asti. Eli mitä kaikkea siihen tulee? Siihen tulee
sipulia, valkosipulia, tomaattimurskaa. Sitten laitetaan vähän savupaprikaa. Ja eipä hirveästi muuta. Vähän sokeria, vähän balsamikoa. Mä nyt kysyn, kun mä oon kahdestaan teille keittiössä sun kanssa, mikä on sulle lohturuokaa? Tätä varmaan joku perus semmonen hyvä ja ruokaisa pasta. Tai sit vaihtoehtoisesti jotain ihan perus hodaria, burgeria. Onks tää pizza sellainen bravuuri, mitä sä teet monesti, vai onks tää? Ei, tää on ihan tämmönen ammutaan lonkalta. Oikein. Mut silloin suurin osa sipsareista varmaan tekeekin, kun ne lähtee testaamaan uusia ohjeita. Milloin sä itse löysit sipsikaljavegaaniryhmän? En tarkalleen kyllä muista, mutta mä veikkaan, että kutakuinkin silloin, kun se perustettiin. Niin just. Kuulemma tämä oli syyskuun paikkeilla viime vuonna 2015. Joo, mä veikkaan aika nopeasti sen jälkeen, kuitenkin aika paljon tulee seurattu noita eri vegaaniryhmiä sosiaalisessa mediassa. Niin. Se on ollut kyllä minusta yliluonnollisesti hienoin vegaaninen ryhmä. Joo. Facebookissa se ilmapiiri, mikä siellä on ollut, ja varsinkin se, miten se on kohdeltu sekasyöjien, niin on ollut musta ihan fantastista. Joo. Mutta se on musta tosi hyvin pystynyt muuttamaan sitä, miten ihmiset näkee ja kokee veganismin. Se on ehkä tavannut aika paljon silmiä. Joo. Mitenkäs sitten, kun sä kuitenkin oot seurannut selkeästikin vegaaniskeneä aika pitkään, niin milloin se on niinku kokenut suurimman muutoksen siihen, mitä se on nyt, tai milloin? No se mun mielestä suurin muutos on niinku just tällä hetkellä käynnissä. Joo. Et silloin kun mä aloin vegaaniksi, niin meitä tosiaankin oli kourallinen. Et mä veikkaan, että 95% Suomen vegaaneista oli frendejä keskenään. Sitten tässä viimeisen ehkä 5 vuoden aikana, niin hommat on lähtenyt jotenkin isosti nousuun, ja nyt ihan viimeisen parin vuoden aikana niin on tapahtunut semmoinen ihan järjetön räjähdys koko hommalle, että kaikki on vegaania. Nyt sulla on kastike siellä kattilassa. Mitä kaikkea sä oot nyt sinne ehtinyt heittää sekoon? Jees, eli kastikkeessa on, siellä on oliiviöljyä, sitten siellä on sipulia, valkosipulia, vähän savupaprikaa, sitten siellä on tomaattimurskaa, sitten siellä on vähän mustaa pippuria, kuivattua timjamia, tekohan muuta, sokeria, ja kohta sinne menee balsamikoon. Ei varmaan muuta. Ja sit se varmaan hengaa hetken, kuinka kauan? Joku puoli tuntia. Puoli tuntia. Tietenkin se, jos haluaa tehdä kunnolla, niin sit se menee päiviä. Mutta ollaan kiireisiä kaupunkilaisia, niin ei ole aikaa. Sit varmaan Suvi voi tulla paikalleen keittiöön. Naisen paikalle siis, ja alkaa paistelee täytteitä. Eli täällä lähtee nyt vegekaupat myy Vegetarian Butcherin naanpakasteita. Täällä on pekonia ja kanaa, ja nämä on siis, tää on tehty soijasta, mutta tässä on pekonia on tehty, tässä on sipulia, porkkanaa, herneproteiinia. En ole maistanut. Hyvin hämmentävä tuote. Kohta pääset tsekkaamaan. Siistiä. Eli meillä tulee nyt tällainen niin kuin meat lover pizza, niin sinne tulee näitä feikkilihoja. Ja sille pannulle tulee nämä pekonit. Ja jottei säästellä pekonissa ja sen maussa, niin sinne mä heitän vielä pekonisuolaa mukaan mausteeksi. Poppamiehen! Poppamiehen pekonisuolaa, kyllä. Mikä on, nyt kun tää pizza on niin kuin meat lover, mikä on sellainen älyttömin safka, mitä sä oot tehnyt just tällaisilla lihoilla? Oot sä tehnyt jonkun sellaisen hullun, missä on kaikki nää? No mä itse asiassa varmaan just viime viikolla tein sellaisen soijarouhe burgeripihvin, johon sinne pihvin sisään tuli vegaanista cheddaria ja noita pekonipaloja. Ja sitten tää koko komeus tulee hampurilaisen leivän väliin. Se oli aika överi ja se oli aika hyvää. Se kuulostaa kyllä kieltämättä aika todella hyvältä. Joo. Joo, kannatan kyllä kaikenlaista överiyttä. Miten sitten mä näen, että täällä on vielä jotain tällaisia
Leikkeli juttuja. Tuliko ne kans tähän? Joo, eli tää on savusalamia. Joo. Ja näitä ei nyt preparoida mitenkään. Mm. Nää tulee ihan vaan tällaisena sinne pizzaamme mukaan. Okei. Okay. Joo. Ja nääkin on periaatteessa valmista kamaa, mutta saadaan näihin vähän kivaa pintaa ja tekstuuria, niin laitetaan ne tuon pannun kautta. Pientä rapeutta kehiin. Kyllä. Noin tonne ja kanat taaemmalle pannulle. Mites sitten, mä kysyn jo Karilta, mikä on sulle lohturuokaa? Mikä on mulle lohturuokaa? Mac and cheese. Mac and cheese, okei. Okay. Se on mulle ehkä sellainen niin kuin överi lohturuoka. Tykkään tosi paljon. Mulla on sellainen hyvä vegaaninen juustokastike, mitä mä tuunaan kaurakermasta ja oluthiivahiutaleista. Ja sitten se vaan makaronin sekaan ja koko komeus uuniin. Ja sitten tulee sellaista kunnon ällöttävää ja sellaista niin kuin pelkkää hiilihydraattia. Niin voi syödä sitä sieltä ja itkeä siihen kulmaan. Kyyneleet antaa lisää makua. Kyllä. Onks nää niinku valmiiksi maustettuja jotenkin, just toi kana esimerkiksi? Onks siinä jotain mausteseosta? Toi on aika muistaakseni maturaan. Joo. Mutta tosta on olemassa myös teriyaki ja shawarma maustetut versiot on olemassa. Onni. Eli erilaisia vaihtoehtoja löytyy sieltäkin. Kyllä. Joo, ja nämä on ihan älyttömän hyvää kamaa. Pizzataikina on kohonnut, toinen niistä on jo kaulittu ja Karri kaulii toisen pohjan ja mä alan täytellä tätä ensimmäistä mid-level pizzaa. Eli sinne tulee juustokastike. Siellä on tätä Violifin for pizzaa raastettuna. Sitten mä laitan sinne oluthiivahiutaleita tai ravintohiivahiutaleita, kulkee kahdella nimellä. Ja sitten vähän soijakermaa. Toi Violife sulaa ihan ok itselläänkin, mutta se, että siihen tekee tällaisen soossin, niin vähän auttaa sitä vielä. Siitä tulee sellainen kivempi. Ja nää tuo vähän ehkä lisää sitä juustoisuuden makua siihen. Ravintohiivahiutaleet. Jännittävää. Mä mietinkin, että mikä tämä juustokastike, mitä sen tarkoitus on. Nyt se selvisi tässä näin. Joo. Näitä voi tietenkin tehdä erilaisia, mutta tämä nyt on tällainen hyvin yksinkertainen versio. Tämä tulee itse asiassa aika reilusti. Sä teet sen meat lover pizzan. Joo. Eli tähän tulee kaikkea överiä. Joo. Ja tosiaan tämä Violife sulaa vähän paremmin, jos sen laittaa tonne, ei päällimmäiseksi, vaan tänne alle, niin sit siitä tulee sellainen kiva juustotahna. Yeah. Ja mikäs tää sun pizza sitten tulee olemaan? Tästä tulee tämmönen peruskasvispizza. Peruskasvispizza, yes. Laitan siihen tomaattikastikkeen päälle vähän vielä lisää tomaattia. Eli tää on tällainen juustoton ja lihaton versio. No siihen tulee vähän fetaa. Greek-stylia. Joo. Se on tosi kiva, se sulaa tosi nätisti. Okei. Okay. Sitten vähän tuore tomaattia. Laitetaan vähän aurinkokuivattua tomaatteja. Ja sitten kun se tulee uunista, laitetaan sen jälkeen vielä siihen vähän basilikaöljyä ja sitten rukolaa. Niin sä äsken keittiössä teit basilikaöljyä. Onko siinä jotain ylläreitä? Nimi kertoo aika paljon. Mutta... Joo, nimi kertoo oikeastaan kaiken. Siinä on nippu basilikaa ja sitten siinä on aika reilusti oliiviöljyä ja sitten ihan pilkkasuolaa ja ei muuta. Ja siinäkin voi taatusti seota, jos haluaa laittaa kaikkea ekstraa. Joo, chiliä. Pitusti. Nyt täällä on lihat kehissä myös. Kyllä. Meat lover pizzassa. Yes. Haluatko maistaa? Haluan maistaa, kiitos. Tässä on yllättävän paljon makua, vaikka se ei sillä lailla ole maustettu. Joo. Mitenkään. Hyvä. Mitäs tykkäät sen rakenteesta? Tykkään. Mä varmaan meistä kolmesta on viimeisimpänä niin kun syönyt kanaa. Joo. Että eihän se... No on se aika kanamaista. On se kyllä aika kanamaista. Siinä on jotain pientä, mikä vähän eroaa siitä, mutta hyvin,
Millaista vaan? Joo. Mitäs sitten? Sitten tehdään ruokajuomaksi tällainen tosi kevyt Oreo-suklaapirtelö. Eli vanha ystävä blenderi, sinne siis Oreot on tällainen vahingossa vegaaninen keksi. Tosi hyvää kamaa. Pistää tonne nyt vaikka 4 pohjille niitä. Sitten tofulainen suklaajätski. Odotellessamme sitä Ben & Jerry'sin jäätelöiden rantautumista. Tää on 0,75 litraa, niin sellainen 0,5 litraa suklaajäätelöä. Sitten tässä on vaniljasoijamaitoa. Joo. Pistetään sitä tommonen suunnilleen desi. Katsotaan sitten, että kuinka juoksevaa tästä tulee ja säädetään sen mukaan. Riipas desi. Katsotaan. Ok. Meillä ei ole korkkeja, joten katsotaan, mitä tapahtuu. Hyvältä näyttää. Katsotaan vähän, miltä toi rakenne näyttää. Joo. Siitä sitten tonne. Vielä kun mä saan tän irti tästä. Noin. Siellä tulee vähän sattumia. Just aivan hyvä. Just hyvä, niitä on sit kiva kaapia sieltä pohjalta. Noin. Sitten vegaaninen valmis purkkikermavaahto. Ehkä pelastanut elämäni. Sitä tonne päälle tulee reilusti. Noin. Sitten vielä vähän siihen Oreo murskaksi päälle, niin hyvä tulee. Nom. Siinä on kevyt ruokajuoma. Tämä tuoksu on aivan järkyttävän hyvä ollut täällä jo siis pidemmän aikaa. Että tässä on nälkä kasvanut aika reippaasti, kun ollaan odotettu ruokaa. Että nyt tässä on aika onnellinen olo. Ja vähän kärsimätön. Vähän kärsimätön, kyllä. Eikä edes vähän. Kohta lähtee. Joo, mä yritän parhaani tästä nopeuden suhteen. Yes. Jätetäänkö tämä pizza tähän ihailtavaksi pöydälle? Jätetään. Mä ojennan täältä. Haluatteko te tehdä näin? Ottakaa te enemmän. Te olette tehneet kaiken työn tässä näin. Digin. Yes. Yes. Bon appétit. Bon appétit. Ihan jees. Suklainen, sanoisin. Ihana, kun täyteläinen. Pieni sellainen, ihan sellainen suolasuus tulee jostain todella hyvä. Mitä sä syötte eka tätä? Midlars. Hyvä. Tää juustokastike toimii tosi hyvin tuolla pohjalla. Joo. Todella hyvä. Kana sopii tosi hyvin tähän pizzaan kyllä. Mä oon vähän ihmeissäni, jos joku lihansyöjä maistaisi tätä ja olisi sillä lailla hyi. Mä olisin aika ihmeissäni. Tää on tosi hyvää. Ja tää maistuu just sellaiselta niinku irstalta mättöruualta. Joo. Niinku parhaimmillaan. Kyllä. Ja musta se on hyvä mittari ylipäätään sille, että mitä lihansyöjä ajattelisi tästä. Mm. Koska niillä markkinoilla me kilpaillaan kuitenkin. Jep. Pitää pystyä tuottaa yhtä hyviä ja parempia juttuja, mutta vaan sille, ettei ketään satu. Mm. Joo. En mä tiedä. Eiköhän me jäädä tänne keskenämme sottaamaan. Kyllä. Eli moikka sipsarit. Tehkää perässä. Nautiskelkaa. Kiitos. Me nautiskellaan täällä. Moi moi. Moi moi. Moi moi.